tämmöistä raffeinta, eli normaali hiomapaperi ja nämä armaat on vesihiomapaperia, eli veden kanssa kosteena hiotaan. Mutta kyllä se onnistuu ilmankin, mutta se on tehokkaampi. Se piti potkia. Tässäkin oikeastaan on hyvä, että olisi joku semmonen vähän niin kuin lautanen tai joku tommonen folio. Esimerkiksi käy hyvin mihin epoksia laittaa. Kyllä, siis ei meillä on sitä hyllyssä nyt. Hanskat, ketkä haluu. Joo. Sitten meillä on 15 millilitraa. Joo. Kyllä. Ja nyt kun tää sekoitetaan nämä aineet, niin nämä heti alkaa reagoimaan keskenään, eli tässä on semmonen 10-15 minuuttia aikaa. Niin tää ihan maalataan vaan tähän päälle. Eli pohjamaalaus. Käydä leikkaamassa tuota kalvoa. Joo, tässä valmistellaan 500 tippausta. Otetaan tästä sitten oikea määrä. Kaksi tällaista vaikka. Näin. Nämä teipitkin auttaa sit vähän, että tietää kummin päin. Tää tasoittuu tässä paremmin. Eli oikea puoli alas. Joo. Sitten se alkaa tässä noin. Imäisenä. Noin 1,5 minuuttia antaa sen olla. Ja se näkee, että se on oikein päin silloin tuossa vedessä, kun se alkaa rypistymään, että se ei muuten ole. Päätetään vähän, että mikä. Kannattaa se täällä sitä ei kannata hengitellä. Se teidän pinnan alla vai? Se olisi loivassa kulmassa. Tällä tavalla. Just ja. Hetki odotellaan, että huudellaan jo. Nyt näkee, kun se lähtee tosta Onko alas. se minkä lämpöistä? Onko siellä meitä merkkiä? Kylmää. Kylmää.